Skibidi-sanalle ei ole vakiintunutta merkitystä. Se voi tarkoittaa sekä tyhmää tai huonoa, että hyvää tai coolia. Skibidi-hokema nousi yleiseen tietoon supersuostun Skibidi Toilet lyhyt animaatiosarjan myötä. Mistä sä tiesit yhtäkkiä Skibidi Toilet? No koska ei kun me ollaan kuunneltu Tuukkasta silloin joskus, oliko viime keväänä? Kato, ai niin se oli tää sun poikas. Joo, ja ne ratkaisu. Joo, hänen soittolistalla on mun mielestä se joku Skibidi. Mä ihan katon täältä. Katsotaan pojan soittolista, mestarin soittolista. Kyllä mä nyt vaan pudonnut näistä vaan valitettavasti. Mä katon tästä näin hänen soittolistansa. Se onkin muuten mielenkiintoista nähdä kohtaa, että mitkä on suosituimpia kappaleita muuten meikäläisen Spotifyssa, koska täällä on päässyt lapset huseeraan sitten aika kunnialla. Siis Vesa-Matti on ainakin tehnyt biisin Skibidi Sammakko. Skibidi Sammakko? Joo. Skibidi Sammakko. Mut se on joku eri juttu. Se on joku Tää on reggae-homma. Tää on kuin kanja-homma. Ettekö te muista tätä? Nurtsi palaa. Joo, tää on eri. Onks tää se sun biisis?